Ulkoilma sunnuntai tulilla. Piti olla tänään. Vaan vesisade on edelleen päällä. Niin ei lähetä huonon kelin kamppiin vielä. Vaan paistetaan nämä ajatellut merisuola filevartaat. Niin kotiparilalla tuossa sähköhellalla. Ohje on, että 10 minuuttia paistetaan käännellen. Niin sehän on siinä 3 minuuttia reuna, 4 reunaa on, niin otetaan semmoinen ohje, että tämä 3 minuuttia aina reunasta. Ensin tietysti rasva, rypsiöljyä pannu. Niin näissä tosiaan lukee, että ainut mauste on tuo merisuola. Tossa lukee mausta makuusi mukaan. En nyt laita muuta kuitenkaan. Muutamia paloja näköjään irronnut ja pudonnut tänne alle, niin pistetään ne takaisin. Eli semmoinen 15 minuutin video on odotettavissa. Onhan se ihan selkeä irtopalainen. Kolmosvaihteella on levy nyt tuossa. Tuntuu, että pitäisiköhän neloselle laittaa. Laitetaan. Hänellä on.
11 astetta on ulkolämpötila ja vettä sataa Vaalajärvellä. Taitaa olla 20. päivä kuudetta 2021. Nyt tulee ensimmäinen 3 minuuttia, niin käännetään. Se näyttää, että tuo nelosvaihe on liikaa. Alkaa räiskymään ja pomppimaan, niin puhutaan 3:lle takaisin tuon levyyn. Jaha, sehän on toinen 3 minuuttia, niin ei muuta kuin käännetty. Täytyy tuossa IGTV-videon puitteissa tehdä. Eli 15 minuuttia alle jäähät tämän, niin nyt tulee 10 minuuttia kohta. Maistellaan sitten ennen 15 minuuttia.
No niin. Eihän tässä auta, käännetään tämän viimeisen kerran. Siinä alkaa vähän loppu toi aika kesken, että se tuo esitetty aika ei riitä tässä. Se pitää 5 minuuttia paistaa joka kulmasta. Mutta onhan tässä tää malli kuitenkin. Ulos ei valitettavasti voinut lähteä, kun avasin oven ja siirryin pihalle, niin ei muuta kuin vesisade hyökkäs suoraan linssiin. Tässä on nyt tämä yksi näyttää olevan, että tämä olisi kypsentikö muut, niin tästä täytyy sitten maistaa. Keskeltä. Se ei ole kyllä kypsä vielä, mutta maistellaan ennen kuin tulee toi 15 minuuttia tää. Ei. No näin täytyy antaa reilusti pitempään olla vielä. Tupla aika. Toinen video tulee vähän myöhemmin.